TÄHTITAIVAS Nyt Erinomaista ja aina vaan parempaa uutta vuotta kaikille. Tämä on Ursan Tähtitaivas Nyt podcast, jossa me käsitellään kuukauden, yö- ja päivätaivaankin tapahtumia. taivaan asiantuntijana ja oppaana toimii professori Markku Poutanen ja äänikäsittelyn on tehnyt audiotohtori Tomi Taskinen. Ja minä olen Ursan tiedottaja Anne Liljeström. se on aina jotenkin juhlava hetki, kun pääsee korkkaamaan uuden tähdet vuosikirjan ja kurkistamaan, että mitä taivaalta on odotettavissa seuraavana vuonna. Kyseessä on siis, vähän, pitää kirjaa mainostaa, Ursan julkaisema tähdet vuosikirja, joka ilmestyy joka vuosi ja siinä on jokaisen kuukauden taivaan tapahtumat käsitelty. Ja mä oon tietysti päässyt kurkimaan sitä jo muutaman kuukauden ajan, mutta nythän nämä asiat alkaa tässä ikään kuin konkretisoitua, kun päästään vihdoinkin vuoden 2023 puolelle. Ootko ehtinyt yhtään kurkistella vielä vuoden tapahtumia, Markku Poutanen? No pikkasen, pikkasen ehdin tuossa katsoa ja, ja tuota, kyllähän täytyy sanoa, että ei tässä niin kuin ensi vuotta varten tarvita teelehtiä tai kahvinporoja tai tinaan valaamista, että kyllä tämä tähdet vuosikirja riittää varsin mainiosti tämän ensi vuoden tapahtumien ennakkoarviointiin. Ja onhan siellä toki tähti taivaalla paljon semmoista, mitä ei etukäteen voi ennustaa, niin kuin esimerkiksi auringon aktiivisuuden muutokset tai revontulet tai komettojen kirkkaus tai uusien komettojen löytyminen, mutta suuri osa tuosta tähtitaivaan tapahtumista on semmoisia, että me todella voidaan tässä jo, nyt ja vaikka 10 vuotta tai 100 vuotta etukäteen, niin aika tarkasti piirtää se, että mitä siellä vuoden aikana on näkyvissä. Joo, ei sitä turhaan on verrattu Kellokoneistoon, tota taivaallista ratastoa. Kyllä tää niinku todella se on huikeaa, että miten vaikka menee jonnekin Nasan sivuille ja vaikka etsii tietoa pimennyksistä, niin siellä on tuhansia vuosia tulevaisuuteen ja menneisyyteen sekunnin tarkkuudella ja tieto, että milloin näkyy ja missä näkyy, että, et kyllä on tosi tarkkaa, tarkkaa touhua. Ei ole vaivalloista ollenkaan meidän sitten selvittää. Se on vaivalloista niiden laskeminen sinänsä, mutta tietokoneet on onneksi nykyään keksitty. Kyllä, näin. Ja tosiaan tässä, jos ajattelee menneitä aikoja, niin tämä on yhä tarkemmin ja tarkemmin voidaan tehdä näitä yhä tarkemmin tunnetaan. No hyvä esimerkki on nämä pimennykset. Ja, ja esimerkiksi täydellinen auringon sehän riippuu, missä se näkyy, se riippuu siitä, että miten maapallon pyörimisnopeus muuttuu. Ja kun me historiasta tiedetään, että siellä ja siellä paikka kun havaittu täydellinen auringon niin siitä voidaan tavallaan laskea sitten se, että kuinka esimerkiksi maapallon pyörimisnopeus on muuttunut, jotta se pimennys todella aikanaan osui siihen kohtaan, missä se oli havaittu. Ja, ja tällä tavalla saadaan paljon muutakin tietoa, että tämä on siinä mielessä aika, aika niin kuin monitieteinen ala, että me saadaan paitsi tämän tähtitaivaan tapahtumista, niin me voidaan aika paljon myös päätellä siitä, että mitä tälle meidän maapallolle tapahtuu. Joo, nämä on aika hauskoja. Harva ajattelee sitä noin päin, että just vanhoista auringonpimennyksistä voidaan saada tietoa maapallon pyörimisnopeudesta. Se on melkosta. Mutta hei, mennään nyt, lähdetään katsomaan tätä tammikuuta 2023. Ja vielä ennen kuin mennään, onnittelut sinulle ja meille. Meillä nyt olemme neljä vuotta tehneet tehneet tätä podcastia, että tota, tämä viides nyt tästä sitten. jippi, tota, no, tuttuun tapaan tammikuussa tietysti uutiset pohjoisesta, eli Kaamos päättyy vihdoinkin Uutsioilla ensimmäistä lähes kahdeksan viikon mittainen Kaamos siellä sitten päättyy. Ja maapallolaki on jonkin sortin merkkipäivä tässä tammikuussa. Me olemme perihelissä neljä ensimmäistä, eli mitäs? Lähinnä aurinkoa. Tämä tietysti vähän kuulostaa oudolta, että miten me tässä keskellä talvea ollaan lähinnä aurinkoa, kun lämpötilat on siellä lukemissa, mutta eihän tällä maanradan soikeudella kauhean paljon vaikutusta vuoden aikoihin ole, että se on kuitenkin varsin pyöriä tämä maanrata ja siinä mielessä sitten niin, Tämä lähinnä aurinkoa ja kesällä kaukasimmillaan aurinkoa, niin siinä ei kovin suurta eroa tule sitten tämän sa saamamme aurinkonsäteilyn määrään tänne maapallolle, mutta se tosiaan mikä vaikuttaa, että juuri nyt tämä pohjoinen pallonpuolisko sitten on kallistunut poispäin auringosta. ja tämähän se tekee tämän talven meille tänne pohjoiseen, ja siellä sitten etelässä, eteläisellä pallonpuoliskolla vastaavana aikana on kesää. oikeastaan tämä voisi sanoa niin, että se pieni ero, mikä tässä lähinnä ja kauimpana aurinkoa tulee, on, että tämä talvikausi on nyt aavistuksen lyhyempi kuin kesäkausi täällä pohjoisella pallonpuoliskolla. johtuu juuri siitä, että kun maa on lähinnä aurinkoa, se liikkuu myös radallaan vähän keskimääräistä nopeammin. Ja, ja siinä mielessä sitten tämä talvi jää se muutaman päivän teoreettisesti lyhyemmäksi kuin mitä se vastaava kesäkausi on. Niin, ajattele, aj ajattele sellaista, että siis talvi voisi olla vieläkin pidempi. Et itse asiassa se kiitos tämän planetaarisen ominaisuuden, niin se on itse asiassa vähän lyhyempi. No odota, odota, kyllä se tulee tuossa, kun parikymmentä tuhatta vuotta mennään eteenpäin, niin se on kääntynyt. Maan periheli kiertyy pikkuhiljaa ja sitten jossain vaiheessa meillä on tilanne, jossa tämä aurinko, tai olla, ollaan lähinnä aurinkoa sitten kesällä ja kauimpana auringosta talvella ja talvet on sitten vähän pidempiä. No mä oon sitten eläkkeellä jo silloin. No ollaan eläkkeellä, <laughs> joo. <laughs> tota, ja, sitten vielä tietysti pitää väistellä, että, että, tota, väistellä, että kun ollaan kesällä sitten kauimpana auringosta, niin selittää sen, että miksi, miksi Suomen kesä on niin vähän luminen. Joo. No niin, mutta joka tapauksessa. Katsotaan nyt tammikuun tähti taivasta sitten. sinne yöpuolelle. Eli, eli, tammikuussahan yötä niin sanotusti riittää. Ja siellähän ehtii varmaan kaiken näköistä tähdistöä sitten vilistää yön aikana. Joo, ja onhan tämä tammikuu vielä aika pilvistä aikaa noin keskimäärin. Että tässä kun on kaksi-kolme kuukautta kärvistelty, että tähti taivasta juurikaan ei ole näkynyt, niin kyllä tässä toiveessa on, että me nähtäisiin tämä hieno, upea, talvinen tähti taivas kaikessa komeudessaan. Ja varsinkin siinä, kun tammikuun loppupuolella kuu ei ole häiritsemässä, voisi toivoa, että tulisi muutama tämmöinen oikein kunnon tähtikirkas yö, missä se Orion loistaa hienosti siellä eteläisellä taivaalla. Sirius tuikki sitten siitä matalalla taivaanrannassa tuonne itäänpäin Kaakon suuntaan ja onhan siellä sitten ajomiestä kaksosta. Perseuksen tähtijoukko vielä näkyy siellä. Pienen koiran prokyon. Kaikki nämä tämmöiset hienot kirkkaat tähdistöt, niin ne on siellä etelätaivaalla. Että sieltä pakkasyönä mennään katsomaan sitä. Sovitaan niin. Siellä on, eikö se ole kevää, sitten niin kuin aamuyöstä on sitten taas just nähtävissä näitä keväisiä tähdistöjä, mitä normaalisti ei sitten ehkä niinkään pääse näkemään. Joo, se on Suomessa hankalaa nämä tietyn suunnan tähdistöt nähdä, koska ne on parhaimmillaan, kun ne näkyy kesällä, niin silloin on valossa ja niitä ei näe. Ja oikeastaan sitten se ainoa aika, jolloin niitä hyvin näkee, niin on tässä nämä talven aamuyöt ja aamut, jolloin vielä on pimeää. Ja silloin niin kun näkyy se tähtitaivas, eteläinen tähtitaivas semmosena, kun se näkyy sitten kesällä. Eli tietysti jos menee tuonne jonnekin välimeren seutuville, missä on sitten kesälläkin pimeää yöllä, niin nehän näkyy siellä. Mutta että mitä Suomesta voidaan nähdä, niin kyllä tämä voi sanoa, että tässä nimenomaan tämän talven ja, ja keskitalven ja kevättalven aamuyön hetket on niitä, jolloin näkee tämmöisiä vähän oudomman näköisiä tähdistejä, mitä ei niin usein oikeastaan ainakaan sillä suunnalla näy. Hyvä. Mennään katsomaan vähän planeetta planeettatilannetta. Mä periaatteessa tammikuussa on semmoinen tilanne, että siellä on kaikki planeetat yötaivaalla, mutta osa niistä on sen verran hankalasti nähtävissä, että niistä ei ehkä kotiin kannata kirjoitella. Mutta aloitetaan siellä nyt sitten siis varmaankin. Joo, Merkurius on aina vähän semmoinen hankala tapaus, kun se on siellä auringon suunnalla ja tuota näkyy, eri, näkyy, mutta näkyy erittäin huonosti. Se on alakonjunktiossa, eli, eli auringon suunnallinen tässä tammikuun alkupäivinä ja sitten periaatteessa tuossa tammikuun lopussa, helmikuun alussa, niin se näkyy sitten aamutaivaalla kohtuullisen matalalla, toki koska aurinkokin on vielä matalalla, niin sitä voi yrittää etsiä sieltä tuossa kuun vaihteessa, tammi-helmikuun vaihteessa ja se ehkä tuommoinen vajaa tunti ennen auringon nousua, niin se on siellä hyvin, hyvin matalalla auringon nousun suunnalla näkyvissä. Eli se näkyy, jos on selkeä taivaanrantaan saakka, näkyvyyttä taivaanrantaan saakka, ei mitään puita tai taloja edessä, ja ennen kaikkea, että se löytää sieltä vaalealta taivaalta. No niin, siinä on sitten haastetta heti, heti vuoden alkuun. Ö, Venus sen sijaan on, on helpompi löytää, käsittääkseni. No se on helpommin löytää, kun se on niin kirkas, mutta toki matalallahan se vielä on tammikuussa, että siinä mielessä nyt ei kannata hötkyillä, että jos ei välttämättä tammikuussa halua nähdä, niin sen kyllä ehtii sitten vielä nähdä tässä talven aikana yhä paremmin ja paremmin, kun se kipuaa kauemmas tuosta. Mutta kyllä se tammikuun loppupuolella, niin se on jo pari tuntia auringonlaskun jälkeen, kun se siellä iltataivaalla vielä näkyy, että siinä mielessä hän sen kyllä tammikuussa aika helposti bongaa, varsinkin kuun loppua kohti mennään, että ei pitäisi olla ongelmia, jos vaan sinne auringonlaskun suuntaan on näkyvyyttä matalalle, niin sieltä sen sitten löytää. Ja siellähän on vielä sitten tuossa kuun loppupuolella 20. ja 23. päivän välisenä, tai niillä nurkin, niin Saturnus ja Venus on lähellä toisiaan, ja sitten vielä kuun sirppi siellä pilkottaa, että sitä kannattaa ehkä etsiä, jos selkeää silloin sattuu niinä iltoina olemaan, niin etsiä semmoinen tuonne lounaan suuntaan mahdollisimman avoin paikka, ja joku niistä kyllä näkyy, eli Kuun sirppi tai Venus, ja sitten sen Saturnus kyllä löytyy sitten vierestä, niin tämä on semmoinen, mikä ehkä kannattaa nyt panna kalenteriin muistiin, että yrittäkää katsoa, ei se, ei se välttämättä helppo ole, mutta kyllä se näkyy sieltä, jos vaan olosuhteet on hyvät. Eli 20-24 ensimmäistä ja lähimmillään Saturnus ja Venus on 22 ensimmäistä. Joo, ja sitten siinä seuraavana iltana se kuusirppi tulee siihen viereen, että nämä on ne, toivon mukaan olisi selkeitä. Suunnilleen kello 17 esimerkiksi olisi hyvä, ne ei ole sitten vielä ehtineet laskea siitä. Eli aina kun tämä on hyvä, kun puhutaan, ollaan täällä niin kuin sydäntalven puolella ja sitten puhutaan illasta ja se ilta tarkoittaa yleensä niin kuin sitä auringonlaskun aikaa, mutta aurinkohan laskee ei niin illalla, vaan oikeastaan iltapäivällä tai alkuillasta, niin se aina vähän sekoittaa tätä, tätä meininkiä. Mutta miten sitten Mars? Se on ollut nyt tässä hyvin kirkkaana taivaalla joulukuussa. Mikäs tammikuun tilanne? Joo, joo no kyllä se jatkaa. Siellä se on tuolla härän tähdistön suunnalla. Ja siinä on, on tuota, no siellähän on kivasti sitten sekä plejaadit että hyadit siinä lähellä ja, ja tuota, ä, härän Aldebaran on siinä aika vieressä. Se on aika kivan näköinen kokoelma nyt näitä tähtiä ja mars sitten siellä, että se, ja se näkyy ihan kivasti nyt koko, voisi sanoa melkein koko yön, että yö varsinkin, niin sehän on hienosti näkyvissä. Ja, ja, kohtalaisen korkealla, että siinä nyt ei tarvitse enää miettiä, että näkyykö se taivaan rantaan saakka vai ei, vaan tässä tosiaan jo alkaa sitten pitää ihan pistää niskaa kenoon, että voi ruveta katsomaan, katsomaan niitä. Ja tuota, se on, voisi sanoa, että tämä on semmoinen kanssa, mikä, mikä, nyt jää mieleen, kun se tämmöisenä, jos pimeänä talviiltana sitä sieltä, taivalta katsoo, kun siinä on kuitenkin näitä, tätä näkymi, näkemistä ja näkymistä. Ja tietysti ei pahaa tekisi, jos kiikari on mukana, niin sillä voi myös sinne zoomailla ympärinsä sitten tämän Marsin molemmin puolin. Havaintovälineistä tuli semmoinen mieleen, että Marshan on niin kuin se tässä tammikuun aikana me etäännymme siitä sillä lailla, että se muuttuu vähän himmeämmäksi ja sitten myöskin pienemmäksi siellä taivaalla, mutta ei se varmaan vielä niin kuin paljain silmin marsia havaitsevaa ihmistä kauheasti häiritse, mutta tietysti sitten jos kaukoputkella aikoo marsia katsoa, niin sitten se on selkeämpää jo, että se näkyy sitten kuun lopussa jo huonommin kaukoputkella. Joo, se koko ajan totta kai kun se etääntyy, niin jos haluaa pinnan yksityiskohtia sieltä nähdä tai valokuvata, niin kyllä se vaan vaikeammaksi ja vaikeammaksi muuttuu, että yhä vähemmän sieltä näkyy, mutta tosiaan kun paljon silminen se näkyy tämmöisenä ihan samanlaisena pisteen, pistemäisenä kuin tähdetkin, että siinähän ei oikeastaan muuta kuin se pieni kirkkauden pieni mutta, mutta kyllähän se vielä edelleenkin varsin kirkas on, että ei siinä mielessä mitään ongelmia sen löytämisessä varmaankaan ole, kyllä se, kyllä se kuitenkin aika silminpistävä siinä alueella on. Aivan, aivan. No mitäs Jupiter? Joo, tässä Jupiterille se näkyy vielä näkyy vielä ihan kohtalaisen hyvin tässä e, talven aikana. Kevättä kohti sitten painuu tuonne auringon suuntaan, mutta tosiaan tässä nyt, jos tammikuussa, helmikuussa haluaa Jupiteria katsoa, niin siellä se loistaa iltataivaalla. Et se on aika, voisi sanoa, aika kirkas, no se on kirkkaan venuksen jälkeen noista e, tähti taivaan kohteista, niin sen löytämisessä ei varmasti ole mitään ongelmia. Ja e, siinä jos, no kiikarilla jos katsoo, niin näkee ne Jupiterin neljä suurinta kuuta siellä rivissä. Jupiterin jommalla kummalla tai molemmilla puolella, miten sinä iltana ne sattuu näkymään, niin tämä on myös semmoinen, mitä nyt kannattaa tässä vielä keskitalvella katsoa ennen kuin se kevättä kohti sitten pikkuhiljaa näkyminen huononee. Se on vielä kalojen tähdistys ja siellä ei ole mitään kilpailevia kirkkaita tähtiä sillä suunnalla, että se siinäkin mielessä on sitten helppo, helppo sieltä löytää. Joo, se on totta. Voisiko niin noin raasti sanoa, että se on aika tylsän näköinen alue ilman <coughs> tota Jupiteria. <coughs> on se hyvä, että Jupiter vähän suorittaa siellä ja somistaa tuota kurjaa taivaan kolkkaa. <coughs> Saturnus mainittiin tuossa jo Venuksen yhteydessä, eli ovat rinnakkain siellä. 20 .–24. ensimmäistä, mutta mitäs noin muuten? Se on ollut aika matalalla tässä jo pitkään, eikä tilanne nyt tammikuussakaan no, kauheasti. Joo, ei se, ei se parane. Mä oon tässä ka vähän niin kuin seurannut, että kyllä se siellä kituttaa vaan yläpuolella, <tos> <tos> ei, mutta ei, ei vaan näy kunnolla, eikä se näykään kunnolla, kun se on tosiaan ollut koko ajan niin matalalla siellä ja huononeen huonone, että tässä tosiaan vielä voi kuvitella tammikuussa sitä löytävänsä ja varsinkin juuri toi kohtaaminen sitten siellä kuun lopulla, niin, mutta se menee yhä alemmas sitten siinä ja tuossa voisi sanoa, että jos Saturnusta nyt haluaa paremmin katsoa, niin odottakaa sitten syksyyn, se tuossa loppukesältä alkaa näkyä aamutaivaalla ja nousee sitten paremmin tuossa syksyn kuluessa näkyviin, ei se vieläkään mitenkään niin huippukorkealle sieltä nouse, mutta syksyä kohti, tai silloin syksyllä se näkyvyys vähän paranee siitä, mitä se on nyt ollut, mutta no kiirettä kun pitää, niin kyllä se sieltä vielä löytyy nyt tässä tammikuussa matalalla, mm, hyvin mutta, matalalla lounaasta. Mutta helmikuussa ei enää sitten löydykään, että et, et se kannattaa tosiaan nyt sitten, jos, jos kiire on Saturnuksen näkemisessä, niin kannattaa se nyt sitten sekata. Ja nämä oli nämä paljain silmin näkyvät planeetat. Se on tietysti Uranus ja Neptunus, mutta, mutta ne vaatii sitten jo vähän enemmän taitoa ja löytämiskykyä sieltä. Melkein voisi sanoa, että Uranuksen ja Neptunuksen kanssa lukekaa ensin tämä tähdet vuosikirja ja sen jälkeen sitten joku hyvä tähtikartta, mikä on tämmöinen reaaliaikainen, missä näkyy riittävästi himmeitä tähtiä ja, ja nämä planeetat on siellä siinä paikassa, missä joku esimerkiksi tämmöinen planetaario-ohjelma omassa tietokoneessa tai, tai, joku muu, mistä löytyy riittävästi vinkkejä. sitten tarvitaan no, vähintäänkin kiikari, mieluummin ehkä kaukoputki, millä nämä löytyy, mutta tämä on ehkä sitten menee jo sinne niin kuin, ei ihan extreme harrastuksen puolelle, mutta vähän tämmöisen edistyneemmän harrastuksen puolelle, että paljon silmiä niin on turha yrittää etsiä. Ne on niin himmeitä. Joo. Hyvä. Katsotaan vielä vähän kuuta tässä ennen kuin lähdetään muihin, muihin, ilmiöihin. Tässä täysikuu on seitsemäs ensimmäistä ja uusi kuu 21.1. ensimmäinen ensimmäistä, mutta nythän siis täysikuu on horisontti yläpuolella yli 20 tuntia. Se on huikea ajatus. Onko täysikuu nyt, nouseeko se peräti korkeimmilleen, mitä se ylipäätään nousee? Kyllä se, jos ajattelee sitä, että noin karkeasti ottaen kuu on, täysikuu on nyt siellä, missä aurinko on kesällä. Eli se nousee yhtä korkealla ja nyt tästä kuitenkin tämä tammikuun täysikuu on lähempänä tätä talvipäivän seisausta kuin mitä oli tuo joulukuun täysikuu. Et se on, on suunnilleen ehkä yhtä korkealla, mutta että sitten se kuun radan kaltevuus, kun se on, en nyt katsonut kuinka päin se nyt menee, että tuota, sehän on viisi astetta kallellaan tähän maan ratatason nähden, että kuu saattaa täyden talvisen täydenkuun kuun aikaan olla jopa pikkasen korkeammalla, kuin mitä aurinko on kesällä tai jää vähän matalammalla, mutta toinen tämmöinen nyrkkisääntö on, että siellä missä, missä aurinko on keskikesällä, niin siellä täysi kuu on sitten keskitalvella ja kyllähän se hienosti tosiaan siellä korkealla taivaalla näkyy ja tuossa sitten se toinen Tapaus on juuri tämä uusi kuu sitten. No uusi kuu on sitten siellä lähellä auringon suuntaan ja jää hyvin matalalle. eli kun puhuttiin äsken tästä talven tähtitaivaasta ja pimeästä ja, ja sen katsomisesta, niin se on nimenomaan silloin tämä tammikuun loppupuoli, kun se kuu ei ole näkyvissä. Niin silloin se tähti taivas on niin pimeä kun se nyt tässä tähän vuoden aikaan ylipäänsä voi olla. Niin jos niitä himmeitä tähti taivaan kohteita haluaa katsoa, niin sitten taas tämä kuun loppupuoli on, on sitä aikaa. ja Tämä kuun alkupuoli sitten on juuri se, että se kuun valasemaa taivasta voi katsoa ja kuuta nyt hienosti tämän täydenkuun hetkellä. Mä muuten huomasin sellaiseen tuossa, kun vilkuilin vähän tuota kuun olemusta ja vaiheita ja muuta tuossa valmistautuessa tähän jaksoon, niin huomasin, että itse asiassa tot täysikuun hetkeä hyvin lähellä on myös se hetki, kun kuu on kauimmillaan maasta ja, ja kun – Viime vuosina on nyt paljon kohkattu tästä superkuusta, jolloin se on täysikuusattu lähelle sitä hetkeä, kun, kun kuu on myöskin lähimmillään rataansa maata, niin mä en tiedä, olisiko tämä nyt sitten tämä tammikuun täysikuu, olisiko se mikrokuu tai hypokuu. Mutta joka tapauksessa mulle tuli mieleen, mieleen, se, että nyt jos haluaa jos superkuu kiinnostaa, niin sitä voisi nyt tarkistaa, että onko tämä tammikuun täysikuu, vaikuttaako se jotenkin poikkeuksellisen surkealta ja raihnaiselta, että siinä voi testata tätä havainnointikykyään siinä sitten. Joo, se on ehkä paljaisimmin, on pikkasen vaikea, kun niitä ei ole vierekkäin vertailukohteena, että Miten, miten muisti pelaa, että kuinka kirkas se superkuu oli silloin ja miten himmeä tämä on, että toki onhan siinä sekä koossa että kirkkaudessa pieniä, pienit, pienet erot ja jos valokuvaamalla vertaa näitä, niin kyllähän se sitten kuvissa sen erottaa ja jos kirkkautta pystyy jotenkin mittaamaan, niin siinä sen näkee, mutta että kyllähän se täysikuu on aina ja täysikuu, kyllä se sillä tavalla kuitenkin hieno ja kirkas siellä taivaalla on, että en tiedä sitten tämä hypetys näistä superkuista, niin no siinä täytyy sitten, täytyyhän sitä jotain uutisia lehdistölläkin olla. Niin sä et ehkä kuullut tässä mun muikeaa ilmettäni niin. tästä hypokuusta puhuessa, että mulla on vähän tähän ketun häntä ja ajattelin, että kun se täysikuu aina on niin eeppisen kirkas ja huikea ja kaikkea, niin, niin että tuntuuko se nyt todella siltä, että se jotenkin pienemmältä vaikuttaisi. Sitä voi itse kukin nyt sitten tammikuussa testata, kuohan vaan ei ole pilvistä. Joo, tehdäänpä näin. Odot, Tehdään odotellaan näin. odotellaan sitä. Niin, tämä on loppia sen, loppia sen jälkeisenä päivänä, että siinä, siinä sitten on kuusi kannettu ulos ja kaikki. Niin Tätähän voi siinä sitten yrittää vielä bongata näin joulun, joulun räppiäisinä, että mitähän, mitähän se kuu, miltä se kuu näyttää. Hmm, mitä se kuu puuhaa. Ö nyt tietyllä tavalla vähän käänteisesti aletaan lähestyä pikkuhiljaa jakson loppua, mutta mut tässä silti jo mennäänkin itse asiassa vähän niin kuin kuun alkuun, koska vuorossa on tammikuiset meteoriparvet tai se yksi parvi ja sehän sitten onkin heti jo kuun alussa. Eli, eli puhutaan vähän quadrantideista. Se on ö, niin kuin yksi näistä kolmesta kaikkein runsaimmasta tähdenlentoparvesta, mitä vuoden aikana voi nähdä. Muut on sitten Perseidit elokuussa ja Geminiidit joulukuussa, mutta kvadrantideissa on se kiusallinen juttu, että nehän on siis paitsi vuoden pilmisimpään aikaan sattuu, niin myöskin niiden maksimi on sillä lailla erittäin terävää, että se kestää vain joitain tunteja. Eli Eli jos niitä täytyy olla ikään kuin onni, puu, onni myötä ja, ja hyvä, hyvä sää ja kaikkea muuta, ja kuukin mielellään saisi olla vähän pienempiä, näin se ei nyt tällä kertaa ole, mutta, mutta miten tämän vuoden, äh, tai siis vuoden 2023 äh, kvadrantit miltä näyttää? Joo, niin kuin sanoit, niin tuota se maksimiaika on hyvin lyhyt Täällä tavallaan aika mielenkiintoista, että tosiaan tähän on suunnilleen melkein yhtä yhtä antoisa, jos ajatellaan sitä maksimihetkeä kuin mitä on Perseidit ja Geminidit, mutta tämä on kaikkein huonoimmin tunnettu näistä kolmesta antoisesta tähdenlentoparvesta ja varmaan juuri sen takia, että se on tosiaan niin lyhyt se maksimin hetki sitten jos edellisenä yönä tai seuraavana yönä yrittää katsoa, niin no ei siltä paljon näe sitten, että tämä on, on tuota, neljäs päivä. keski Keskiviikko taitaa olla viikonpäivänä ja se säteilypiste, mistä ne näyttää tulevan, tai se suunta, mistä ne näyttää tulevan, niin on siinä karhunvartijan yläosassa. Siellä oli ennen vanhaan 1700-luvulla nimetty himmeitä tähtiä käsittävä muurikvadrantin tähdistö ja nämä tähdenlentojen tai tähdenlentoparvien nimet, nimet ne tulee sen tähdistön mukaan, minkä suunnalta ne näyttää tulevan. Ja, ja tämäkin on sen verran vanhastaan tunnettu tähdenlentoparvi, että se oli sitten nimetty tämän muurikvadranttitähdistön mukaan. Ja sitten kun tuossa 1920-luvulla, niin kansainvälinen tähtitieteen unioni virallisti näiden tähdistöjen, kaikkien tähdistöjen nimet ja tähdistöjen rajat. Siinä vaiheessa tämä muurikvadrantti pudotettiin sitten pois ee, tästä tähdistöjen kunniakkaasta joukosta, mutta tämä nimi jäi tähän tähdenlentoparveen. Siinä mielessä tämä on niin poikkeava näistä tähdenlentoparvista, että se ei ole mikään näistä nykyisistä tähdistöistä tämä nimi, vaan tämä on tämmöinen ei enää olemassa oleva tähdistö, jonka mukaan tämä on nimetty. Mutta jos tuon neljännen päivän aamuyön viimeisinä tunteina pääsee katsomaan, kuu on jo silloin, sehän kasvaa kohti täyttä kuuta, mutta se on silloin jo taivaanrannan alla tai hyvin, hyvin matalalla, niin sitä voi sitten, tai onhan se jo taivaanrannan alla silloin, niin tuota, sitä voi niillä viimeisillä aamuyön pimeinä hetkinä yrittää katsoa ja se maksimi sitten osuu. Tämä kannattaa nyt katsoa vielä jostain sitten tarkemmin ne tunnit, jolloin se ihan kaikkein maksimin maksimi on siinä, mutta tämä on sen verran kapea se soraavana sillä avaruudessa, minkä läpi maa suhahtaa siinä sitten, vuorokauden kuluessa, että sitä ei sitten ennen, ennen, maksimia tai maksimin jälkeen, niin ei näitä kvadrantteja enää näe sitten. No, kyllä niitä vähän näkee, mutta että selkeästi Vähemään, niin, niin, kaikkein se terävin maksimi, valtaosa tähdellen noista tulee siinä muutaman tunnin sisään ja sitten niitä silleen, ää, tässä 28.12.12. ensimmäistä on niin kuin, mutta kyllä se aika kaponen on ylipäätään tämä kvadrantidikausi ihan miten päin tahansa. Ja tosiaan siellä 60 tähdenlentoa tunnissa voisi parhaimmillaan nähdä, mutta nyt kun se kuu on siellä, niin, niin, se kyllä himmeimmät sieltä syö. Mutta jos nyt sattuisi olemaan hyvät säät, niin kyllä, ja, ja ei ole siinä keskiviikkoa aamun niin parempaa tekemistä, esim. nukkuminen, niin tota, sitten kannattaa ehdottomasti katsoa kvadrantiideja. Ne on usein suht hitaita ja valkoisia väriltäänsä, nämä, nämä tähdenlennot. Ja muita sitten tietysti näitä satunnaisia tähdenlentoja voi tammikuussa nähdä, mutta muita tällaisia isompia, isompia parvia ei sitten tammikuulle. Mutta et se ikään kuin tällä viimeiset ilotulitukset tarjoaa sitten kvadrantidit. Katsotaan vielä vähän ilmakehän muita ilmiöitä. Tähdenlennathan toki tapahtuu ilmakehässä, mutta mitäs sitten tammikuun tyypillisimmille mitä, tai mitä on tammikuun tyypillisimmät ilmakehän ilmiöt? Kyllä, voisi sanoa, että siinä on ehkä. No helmiespilvet on juuri tämä keskitalven ilmiö, näkyy auringonlaskun tienoilla lännen suunnalla, sitten sillä auringonlaskun suunnalla, semmoisena kirkkaina, värillisinä. Kun aurinko on jo laskettu, niin ne jää vielä näkyviin sinne taivaanrantaan auringonlaskun suunnalla. Ja se oikeastaan parhaat paikat yleensä sanotaan, että se on tuolla Länsi-Lapissa, kun, kun sieltä tulee voimakas ilmanvirtaus kölivuoriston yli ja saa oto, otolliset olosuhteet, mutta kyllä niitä näkee ihan Etelä-Suomeen saakka silloin, kun todella hyvät helmiespilvikelit tulee, mutta mä en ole niin kauhean tarkasti itse asiassa seurannut tässä viimeisenä viikkoina tuolta taivaanvahdista. Siellä on joitakin ollut, mutta tässä takavuosina oli muutamia ihan, ihan, todella huikeita näytelmiä tässä, että ehkä tässä vielä tammikuun aikana tulee sitten näitä helmiäispilviä, että niitä kannattaa pitää silmällä ja ne on, ne on semmoinen, mikä niin on tämä keskital, sanoa, tämä keskitalven tammikuun vielä helmikuunkin tyypillinen ilmakehän ilmiö, jota kannattaa nyt katsoa. Sitten on jääsumuhalot vielä myöskin. Joo, kyllä se liittyy myös tavallaan aika hyvin näihin pakkasiin, joita sitten talvella saattaa olla, sopi, tai niin kuin sopivia olosuhteet on pakkanen ja sitten meillä on, on siinä jääkiteitä ilmassa, joko ihan, ihan oikeita, mitkä tuolla syntyy, syntyy sitten ilmakehässä itseksensä kosteudesta tai sitten hyvä tämmöinen paikka on myös näitä laskettelukeskusten lumitykkien lähistöllä, kun ne puhaltaa sitä jääsumua siihen, niin osa sitä sitten jää leijumaan tonne ja synnyttää tämmöisiä hienoja pilareita. Niitä voisi sanoa, että aika usein juuri tämmöisten kirkkaiden katuvalojen lähistöllä niin näkyy, kuinka ne nousee sitten tämmöiset pilarit nousee sieltä valosta ylöspäin ja e, ehkä melkein kaikkein komeimmat saattaa kyllä sitten joskus syntyä ihan näin luonnonolosuhteissa, mutta, mutta tosiaan niin tämä on aika, aika helppo sitten bongata tuolta e, laskettelukeskuksen läheltä ja sitten tietysti päiväaikaan niin niitähän sitten näkyy, näkyy tuota tämmöisiä erinäköisiä haloilmiöitä, auringon ympärille ja siellä voi todella olla harvinaisuuksia sitten, jos mennään tänne laskettelukeskusten lumitykkien lähelle, niin kun näiden ilmiöiden luonnehan riippuu ihan siitä, että minkä näköisiä, minkä muotoisia, minkälaisia ne jääkiteet on, mistä nämä, tämä auringonvalo sitten heijastuu, niin sieltä niitä voi bongata sitten hyvinkin erikoisen näköisiä, mitä ei oikeastaan koskaan muulla näekään, että okei, okay, eikä ehkä muuta voi sanoa kuin, että pitää pitää silmät auki, kun liikkuu ulkona. Mä olen tuossa käymässä Kuusamossa joulukuun puolella ja, ja siellä tuli nähtyä tämmöinen auringonpilari sitten. Auringon jo laskiessa siinä <laughs>, alkuiltapäivästä, <laughs> niin tota, kyllä se niinku huomasi sen, että eihän se sillä lailla sieltä silmille pomppanut varsinaisesti, että piti tietää mitä katsoo, niin huomasi, että ihan selkeä auringonpilari, mutta että tällaisia just öiseen aikaan näkyvät hyvin terävät ja värikkäät keinovalopilarit, niin kyllähän ne on, ne on niin poikkeuksellisen näköisiä, että ne hyvinkin kyllä kiinnittää huomiota siinä, siinä katsellessa. Mitä se sitten on myöskin, kaikenlaisia kangastuksia näy just kun on, on jossain niin kuin vesistöt jäässä? Joo, siis kangastuksia tietysti syntyy aina silloin, kun on ilmakerrosten välillä lämpötilaeroja, että se valo, joka sieltä tulee, niin se taipuu sitten johonkin suuntaan niissä rajakerroksissa ja sitten, sitten, nähdään erinäköisiä kangastuksia. Ne voi esimerkiksi aurinko, no aurinko on sillä tavalla, kun aurinko laskee, laskee ja se on joskus tämmöinen, siellä on tämmöisiä kerrostuneita tai kerrostuneita lämpötila vaihteluita siellä auringon laskun suunnalla, niin se voi näkyä tämmöisenä soikeana tai sahalaitaisena tai vääristyneenä, minkälainen tai sieltä voi ikään kuin näyttää ikään kuin irtovan palasia tai, tai muuta. Ja esimerkiksi tämmöinen vihreä välähdys, joka on sitten tämän, tämmöisen ikään kuin auringon viimeinen palanen sieltä, kun se painuu taivaanrannan alle ja, ja, kaikki muut värit siitä valosta on jo kadonnut, paitsi se vihreä jää sinne jäljelle, niin se on myös semmoinen, mitä sitä aina itse tulee välille metsästettyä, tai vihreätä välähdystä, mutta eihän sitä koskaan silloin näe, kun sitä yrittää katsoa ja etsiä. Ja sitten se taas joskus välähtää yllä, että mä oon muutaman kerran niitä nähnyt ja pari kertaa todella hienoja, mutta se on semmoinen aika, voi sanoa, kuitenkin harvinainen, mutta niin hieno ilmiö, että sitä kannattaa yrittää katsoa, jos, vaan osuu sillä tavalla, näkee sinne taivaan rantaan ja, ja juuri laskee sinne. Niin. Mutta älkää katsoko liian aikaisin, koska sitä aina tulee katsottua vähän liian aikana, niin no sitten silmässä rupeaa näkymään se auringon kuva siellä ja sen jälkeen niin kun menee tämä näkökyky vähäksi aikaa pilalle, että pitää malttaa odottaa, ei se näy niin kauan kuin aurinko on taivarannan yläpuolella, se. se, on juuri sillä hetkellä, kun se katoo sinne taivarannan alle, niin se voi välähtää se viimeinen irronnut palanen siellä vihreänä. Ei näy läheskään joka kerta, ei näy kuin hyvin harvoin, mutta yrittäkää etsiä, se on, se on hieno ilmiö. Tää on kuulla, koska mä olen itse myös yrittänyt sitä metsästä ja kertaakaan en ole vielä onnistunut sitä näkemään. Ja, ja näin se on, mutta vihreistä välähdyksistä puheen ollen sitten on vielä nuo revontulet. Ja niitähän on tässä tosiaan jo menneen vuoden aikana ehditty etelässäkin nähdä useamman kerran ja tilannehan on, on, on vaan paranemassa. Mikäs on tämä auringon tilanteen pitempiaikainen ennuste, että, että, tässä ei vielä nyt ihan huipussaansa olla tulevana vuonna, mutta ei siihen nyt enää kauhean pitkä aika ole, että, että, aurinko on aktiivisimmillaan, eikö näin ole? Joo, tässä no laskelmien mukaan se olisi tuossa 20, 2025, eli kahden vuoden päästä. Ja se on pikkasen tietysti vielä epävarmaa, tämä on yksi näitä tämmöisiä, mitä, Tilastollisesti voidaan ennustaa, mutta emme me etukäteen tiedetä tarkkaan, että kuinka aktiivinen tämä maksimi on. Ja ennusteet kyllä sanoo, että se jää nyt aika matalalle, että se ei ole niin, niin intensiivinen kuin mitä tässä on ollut. Tämähän on, on se 11, noin 11 vuoden jakso, että tämä edellinen maksimi oli kanssa aika matala, mutta sitä ennen ne aikaisemmat oli varsin korkeita. Tätä nyt ehkä ollaan menossa tämmöiseen kohti kautta, missä se auringon... Aktiivisuuden maksimi ei niin korkealle kohoa kuin mitä se oli tuossa viimeisinä vuosikymmeninä, mutta tosiaan niin pari vuoden päästä se on maksimi siellä ja silloin tätä aktiivisuutta esiintyy ja revontulia totta kai silloin niin kuin näkyy enemmän, mutta kyllähän me nyt ollaan kuitenkin sillä tavalla sinne maksimia kohti menossa, että onhan niitä revontulia aika reippaasti tässä esimerkiksi tän menneen syksyn aikana näkynyt silloin, kun selkeät on ollut, niin ihan etelä suomen myöten, niin kyllä, ne, kyllä niitä on näkynyt. Ja tämä on myös semmoinen, että sieltä voi yrittää ilmatieteen laitoksen sivuilta katsoa sitä ennusteita ja nekin sitten yleensä antaa vain noin ehkä vuorokauden etukäteen tämmöisen arvion siitä, että kuinka todennäköisiä nämä revontulien esiintymiset on, mutta eihän ne, eihän ne välttämättä kerro, että kuinka ne revontulet näkyy, ihan omasta kokemuksesta tiedän, että ennusteet oli ihan hyviä, mutta eihän niitä revontulia kuitenkaan sitten näkynyt, vaikka oli selkeää, että se ei takaa sitä, että niitä näkyy, mutta jonkinnäköistä osviittaa sitten niistäkin voi saada. Ja siellä Ilmatieteen laitoksen revontuli- tai avaruussää ennuste sivulla, niin siellä on, sitä, on palkkeja ja pylpyröitä, joiden väriä voi sitten tulkita ja katsoa, että koska ne alkaa punertaa, niin se kertoo vähän siitä sitten, että onko niitä revontulia mahdollista ehkä nähdä omalla paikakunnalla. Ja sitten tietysti revontulihälytyksen voi tilata sähköpostiinsa myöskin ilmatieteen laitoksen sivulta tai sivulta. Mutta et sanotaan nyt että näin, että jos, jos nyt vaikuttaisi siltä, että nyt voisi revontulia nähdä, niin, niin mitä sitten erityisesti nyt, koska siis Lapissa revontulia näkyy tasaisemmin riippumatta siitä, mitä se aurinko nyt on puuhaamassa, niin, niin eteläisissä osissa maata, mitä ihmisen kannattaa tehdä, jos hän epäilee, että nyt siellä olisi revontulia? No ensinnäkin sitten, jos tuottaa revontuli hälytyksen on tilannut, sehän on tietysti se kaikkein paras. Nimittäin itse on huomannut sen ongelman, että jos siltä yrittää nettisivulta seurata, niin ne aika usein se on semmoinen ly lyhyt piikki, mikä kestää puoli tuntia tai jotakin. Ja sitten kun jälkeenpäin huomat että vartti sitten tuo oli punaisella ja nyt siellä ei ole enää mitään, niin se on myöhäistä. Mutta tietysti aina kun menee ulos pohjoiselle taivaalle katsoo, että näkyykö siellä mitä, onko selkeitä, näkyykö mitään vihertävää tai vaaleita siellä, niin tämä on melkein niin kuin se helpoin tapa. Ja sitten tosiaan se aja, ajankohta myös, että on aika usein tuossa, no sanotaan se tyypillinen ehkä iltapissitys aika voi olla semmoinen, että sieltä sitten voi samaan aikaan katsoa tuossa iltauutisten tienoille jälkeen, niin se on, silloin aika usein niitä esiintyy, mutta ei, ei toki mikään varma merkki tämäkään. Siellä voi olla sitten mihin aikaan tahansa melkein silloin, kun aktiivisuutta on ja se iskee sitten maahan tämä ryöppy, niin se voi olla, olla melkein mihin aikaan tahansa, mutta tosiaan nämä revontulihälytykset ja näiden aktiivisuussivujen seuraaminen, niin sieltä on juuri se ehkä se paras apu, että voi niin kuin jo aavistella, mutta aina kun ulos menee, niin taivaalle pitää katsoa. No tietysti nyt kun on niin liukasta parempi olla välillä katsoa myös maahanpäin, mutta, mutta tuota, jos kaatuu, niin sitten voi syyttää, että yritin katsoa revontulia. Ja sieltähän voi sitten maasta käsin katsella vaikka tähdenlentoja sitten. Niin, niin tämähän, tämähän, on tietysti hyvä, kun tuota, etkö sitäkin aina suositellut, että että on, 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 on hyvä maata, maata maassa selällään ja katsoa tähdenlentoja, niin siinähän on sitten tilaisuus. Mieluiten luu tehjänä, mutta joka tapauksessa. No, no, <hanging reconstruction> no, no sitten jos, jos siellä pohjoisen suunnalla näkyisi jotain tällaista vihertävää kaarta ja jos se seuraa sitten vähän pidempi, jos se lähtee kohomaan korkeammalle taivaalle, niin se voi tarkoittaa sitä, että se olisi tämä vähän aktiivisempi näytelmä tulossa, vähän harvinaisempi ja kiivaampi. Ja parhaimmillaanhan sitten revontulet voi levitä yli koko taivaan. Voi olla tämmöinen niin sanottu revontuli korona. Tässä on tosi paljon näitä tätä koronasanaa viljellään. Tässä on viime vuosina huomannut sen, mutta todella revontuli korona sillä lailla, että näyttää olevan semmoinen viuhkamainen asia tuossa suoraan pään yläpuolella. Ja vihreän lisäksi voi olla sitä punasta, sinistä ja purppuraakin siellä taivaalla. Voipa olla, Joo, ettei. ettei ehkä vielä ensi vuonna ihan tällaisia näytelmiä nähdä etelässä, mutta kuka tietää? Kuka, kuka tietäisi? Kyllähän se tietysti silloin, kun tämmöinen voimakkaampi myrsky osuu, niin voihan se näkyy, mutta täytyy tosiaan varoittaa siitä, että Etelä-Suomessa nämä on todella harvinaiset. sitten kun Lappiin menee, niin, niin tota, tämähän on melkein, ei nyt joka päivästä kauraa, mutta ei mikään harvinaisuus sitten siellä pohjoisimmassa, pohjoisimmassa, Suomessa, mutta jos tänne niin Etelä-Suomen Helsingin seutuakin ajattelee, niin en mä muista, onkohan mä kerran tai kaksi korkeintaan tämmöisen nähnyt, jos sitäkään, että ei se, ei se yleistä ole. Ja sitten tietysti ju, juuri se hetki, kun se olisi näkyvissä, niin eihän sitä silloin itse tietysti ole bongaamassa tulla ulkona. Huomaa harmikseen sitten seuraavana päivänä tai jaa, että olisi pitänyt eilen illalla käydä katsomassa.